kenen Marit puhutti? Juuso. Mennään tänne päin. Meillä on nyt hallilla semmoinen tilanne, että pitäisi saada joku ote noihin meidän sakkokäytäntöihin. Tuo touhu on ihan mielivaltaista ja tarvitaan joku virallinen sopimus. Ja tässä olisi näitä meidän sakkoja, että näistä voisi lähteä rakentamaan sitä. Kyllä se järjestyy. Aletaan hommiin. Valmista. Tässä. Nyt loppuu ne epäselvyydet. Aivan varmasti.